Ei se ollut. No niin, se on Music Games 14. Tänään palataan Lampu 98 kanssa jälleen. YouCraftissa saattaa olla Let's Playn osa 4 tai... Ei oo 4, tää on ainakin 5 tyyliä. Ja. Mihin viimeksi jäätiin? Kuka niitä enää laskee? Ei, niin just näin. Mihin viimeksi jäätiin, muistaaksä, me rakenneltiin sitä juttua. Sun slime farmi. Joo, joka tuskin toimii ees, mutta... Mutta mennään kattoo. Mä kirjoitin kautta back. Mennään kattoo. Mä oon aika lähellä tässä. Mulla on tietenkin heti väärä suunta. Eli periaatteessa... tuolla sisällä virtaa jonkinlainen vesi ja sinne luultavasti pitäisi spamata slimea. Slimea me halutaan, koska pistonit ja slimit, niitä tarvitaan kaikkeen, että saadaan stikkipistoneita. Me ei pitäis oikeastaan keksiä jotain tekemistä, että jos mä rekordaan. Sori Iikka. Eli... Näkö tekee taloa? Joo, tehdään taloa. Mä voin hakata puuta. Mä oon toi talon kivipuoli valmiin. Hyvä. Sitähän mun ei tarvitse tehdäkään muuta. Uirin maus. Onks sä ees hyvä tekeen taloon niinku... Onks teet kauniin näköisen talon? En ole. Mutta nyt voin kokeilla. Tehdään vaan iso puulaja, koska ne on hienoja. Loottia. Come on, default texture packi. Otan Bordercraft ihan kauneuden vuoksi. Ja ehkä mä opin pelaan tällä, kun mä tarpeeksi kauan pelaan. En mä kyllä opi tällä pelaa. Joo, otan suosiolla toi Redcraft 256 HD. No niin, Lampu. Missä sinä olet? Where are you? Mä en yhtään tiedä, missä mä oon. Kirjoitatko ottaa hommat? Niin vai yhtään kaivan alaspäin. OK. Tori random angry... Ah, se oli varmasti täällä alla. Niin. No, tuu sitten kun tuut, mutta tuu jossain vaiheessa. Mä menen hakkaan puuta. Minne? Johonkin tohon vähän okay. Oikeastaan, joo. Onks sä varma, että me ei tarvita yhtään koivua? En. Et ole varma, koska mä haluan kerää kaikkea puuta. Tää on kaunista. En ole. Mitä sä teet? Craftaat jotain? Mä löysin lehmiä. Onks sulla vielä niitä liidejä? Hitto. Meni väärin. Häh? On, mulla täällä jotain 8. Heitä mulle. Juu, on. Mä tuun talon okay. Perustuksille. Sen kun meet. Anna siellä vielä. Mä tapaan tuon suden, koska niistä ei oo mitään hyötyä. Sua ei näy talolla, joten mä tuun kotiin jo. Now I see you. Vois kyllä mennä sorsaa kohta. Kiitos. Siis siitä, että vois mennä sorsaa. Eli CSS-mättöä. Niin kuin mä oon kutsunut sitä mun videoissa.
Hello cow, follow me please. Let's go. Eikö mä tiedä, mennään CSS. Eikö CS Portable? Mm. Ei varmasti. Koulussa sitä tänään ATK-tunnilla. Mennään. Siellä on zombimodi. Tää modi. Jumman kautta mä haluaisin nähdä kuinka nopea toi lehmä on, koska se vetää mun perässään täysillä. Mä sprinttihypin, niin... Okei, jos mä sprinttihypin, se ei pysy perässä. Sit kun mä sprinttaan. Come on. Come on. On niin hyvä. Tää. Onks se nyt 8-luokalla? Juu. Tää on aina tää. Siis sä oot mun pikkuvelle ikäinen. Tuu tänne. Oonko? Kyllä. Eh? Kyllä. Siis vaikutanko mä samalla ikäiseltä kuin pikkuveli? Et sä vaikuta, mutta sä oot. Niin. No. Ei se voi olla millään 8:lla. On joo. Jone se meni 7:lle. Mutonen tää 7. Se on 99. Se, onks se 99? On. Ei kun sä oon 98, eikö? Onks Jone 99? Sä oot 98. Mä oon 99. Miks sun nimes on lamp? Miks sun nimes on 98? Koska makee järki. Sä oot niin 99, ei kun 98. En ole. Hmm. Mä oon niinku... Siis tota luokalle on jäänyt. Eto. Come on. Hyvä. Hei, nyt rupeat kerää viljaa, niin saadaan tota, mulla on toinen lehmä. Menossa mukaan. Siellä on viljaa vähän siellä chessissä. Okay. Mä heti alan breedaa. Joo. Tai ei viinet pystyy sen mä vakaan. Kirusti. Pihviä samalla. Maastoudun hellan alle. Onks se, oliks toi se Arttu Viskarin uusi biisi? Joo. No niin, come on. We have 2 cows. But we are going to have 3. Yes. Tää oli just tasan 2 viljaa. Juuri tarpeeksi. Ja yhtäkään liidiä menetty. Oh, sensuroitua tavaraa. Mä just katon, kun lehmät synnytti. Lehmät? No 2 niitä tarvii olla. Eiks ne sitä... Niin, mutta ei ne molemmat synnytti. Niin, no teki lapsia. Kaunis vilja tässä tuota tekstiropakissa. Siihen on panostettu selvästi. Joo, mä sain muutaman viljan lisää. Niin saadaan hoitumaan toi. Koska jos mentäis suunnilleen niinku hetken päästä silleen pelaa Source, niin mä voisin liittää se tähän samaan videoon mahdollisesti. Juu, pitää jonnekin portaalia sitä. Mikä se oli? Lasi. Hajosko? Penkki. BRB, mä vien tollasin pois. Mä rupeen tuota tekemään vähän. Mä teen salaisen chestin. Tässä episodissa YouCraft Let's Playta opetellaan redstonen käyttöä. Tarvikkeemme ovat redstone,
chesti. Stickpiston. Lever. Ainakin. Katsotaan mitä näissä saadaan tehtyä. Tai jotain erittäin alkeellista, koska en mä oo mikään redstonein käyttäjä. Noin. Hetkinen. Sun klikkausääni kuuluu hirveen lujasti. Aha, sori. Si mitään. Se oli bad. Yes. Oho, oho, nyt mä sääli. Tehäs noi. Mä joudun vähän avaa meidän portaille komputa, sehän ei haittaa, että on tällainen prototyyppitalo. Menee vähän pimeäksi. Siellä on yö. Juu. Nähtävästi. Siitä se pimeys yleensä johtuu. No harmi, se vähän pilaa mun redstone-työn. Ei oikeastaan pilaa vielä, tää ei oo ihan kaaosta. Maailma on taas pelastettu. Skeleton, pick up the lever and run. Se on mun perässä. Hyvä. Tuli naama eteen ampuu. Cool, it works. Älä riko mitään. Semmosta. Mitä mä oon tehnyt? Mä vaan säälin, siis tää on tällainen pikkutyö, mutta tästä tulee mukava. Siellä ei enää mitään. Okei. Okay. Ah, okei. Okay. Cool. Tää on tämmöstä testailua. En tiedä miten mä tekisin tä. Onks sulla puuta? Mulla on puuta. Tos. Saat kaiken mitä mulla on. Hyvä.
Mä kuulen, kuinka ne muuttuu plankeiksi. Erittäin kovasti. Jee! Yeah. Mä mietinkin vähän, mitä tää stilipistoni oli hävinnyt. Aika secret chest. Miro. Älä kaiva sitä. Väistä vähän. Mä laitan sen modifin siihen. Hieno, kun mulla on... Älä rikas sitä. Noin. Älä kaiva. Lamppu. Jaha. Mitä? Ai! Älä. Ai juustat. Do you see that? Kato. Altis block. Pistä dirttiä siihen. Onko sulla dirttiä? Ei siihen. Siihen. No niin kato. Kaikki on silleen. Sä voit kokeilla ite. Vedetään kyltistä. Tai tosta kytkimestä. No siis. En oikein ymmärrä tän ideaa. Se on vaan ihan beta. Se on silloin sellainen chesti, mihin sä laitettu kaikkia aarteita. Älä... No joo. Ulkona kuuluu jänniä ääniä. Aarteita. Ahai. Tuu auttaa vähän. Puhuin tälle vihreälle äijälle. Ty. Ah. Käydän kattoo damageita. Okay, redstone on kadonnut, kyltti on kadonnut. Ah, siellä on uusi. Mä tykkään laittaa nää creeperit griefaamaan. Katsokat tätä aikaa. Lamppu viimein hävä problem. Noni, se testi on täytetty nyt Miro aarteella. Cool. Se ei haittaa oikeestaan mikä sen sisällössä on. Kyllä, nyt on sellainen fiilis, että olis sorso. Niin kova. Joo. Joo. Mä se kuraan sun itemi. Tää on kunnon episoodia tullu. Joo. Sä kuulit niinku foldamake. Sitä varmaan tuu mitään kunnon episoodia. Ei, varo. Tuu lapio. Au, vaihtaa targetti ihan yhtäkkiä. Käs purdu. Mä en myö. Just niin. Mut tota... se oli tota lamppuja, missäkin okay. 14 oli sen nopealla käynnillä. Ja me oli nähdään Sourcessa. Onko Aztekki? Mä oon Tero. Aztek? Häh? Siis se... Siis Aztekhan on se ruvifirma, mitä sä selität. Tän mapin nimi on The Aztek. Pari juttu. Täällä on kiva tää aika. Siis onks Aztekin sponsoroinut? Aztekin tuotemerkki on se. Häh? Mulla ei toimi. Mikä on? Tää on freestime 2, tsekkaa. Tää ei alkanu vielä. Mut mä en kuule sun näiltä kunnolla, mutta mä kuulen tän pelit näin ihan loppuvia. Paina X1. Huomasitko? X ja 1. Juu. Eikö se Evin? Juu. Niin. Käsi niinku on. Ja sen idea. Sä voit huutaa tiimin kaa. Ei pommeja. Perseestä.
Pistol. Nighthawk. 50 cal. Oh yeah. Siis tässä on aina 20 freestime ebin. Noniin. Granaatti! Sit sun pitää ottaa 5 sekkaan, kun se saadaan heittää sen. Granaatti syötkää kuulostaa. Joo, äijä kämää. Ihan tyhmää. Ai mä kämpiin. Tän äsken siis nää äänet paremmin. Joo. Tästä taas toimi, kun ei oo skypee. Se voi olla. Joo, oli vähän teknisiä ongelmia. Joo. Niin, taas kämää siellä. Jos mä pystyn editoimaan, no siis mä teen sitä varmaan jo, niin mä editoin kaikki nää freestimeit nopeutettuna tuplana ainakin. Siis meidän äänet on ihan helarit. Miksi ei osunut? Sun barrelit on tiellä. Mä niinku pyydypäin, mä vihaan barreleita. Yeah.
Oot sä kuollu, kun sä et puhu? Häh? Oot sä kuollu, kun sä et puhu? Ei. Mä en ymmärrä, kuka laittais 20 sekunnin freestime. Jollakin ollut tylsää. Haluu tehdä pelistä vielä tylsemmän. Ei vaan mä, kun Black Ops 2 sen combat ratingia pystyy muokkaan niin paljon. Joo, kiva. Just näin. Aika tämä saa avika. Saa avika. Yeah. No. Niin siis, joo, ja sama. Haista vittu. Mulla kaikki granaatitkin ostettiin. Mun mä olin ostanut kaikki naareja. Ei mulla oo defuse. Sain naari. No niin, sait. Tapa itse. Miten sen näin nopeesti menee? Joo, pitää vähän muuttaa taktiikkaa vissiin. Pelaa paremmin. Varmpaa. Meikä saa flashyönkin. I can't carry anymore. No, inuuta on. Eiks tää oo vitoskin? Vitoskohta oikeesti mitään. Vitoseen saa smokeeta tällä. No ei saa, neloseen menee kaikki granaatit. Sulla on kuitenkin AVP. AVP. Anteeks. Avikkaa. Mikä on AVP? Aa. Taitaa olla. VP. Tais olla sun avikka. Vähän tais olla mun avikka. Suppressing fire. Mä vihaan AK:ta. Mä vihaan isoja mäppejä. Mä vihaan sitä, että mä kuulen mun ääneen sun mikistä. Okei. Vitun barreli. Sä ois kuollut muuten. Tapa itse. Barrel. Do the barrel roll. Kasa paskaa. Miks mulla lagaa? Mä saan sairaita lagipiikkejä. Ko? Night vision. Mitä vittua? Jutun on night vision. Täällä luki press night vision kiitu. Helmi juttu. Night vision. Jos mä kuolen sulle lagipiikin takia mä lopetan. Run. Press the run key. Okei. Koska vittu on larkeamman piti.
Sure.